Alkaa alkoholivaikutus loppuu, sit tulee vittu seijän naamu. Hei myytu online Steamissa. Viitti vielä. Mitä vinkkauksä vittu tissit sit muija? Otis se kuva kännykällä. Ei kun mandaliini. Hei nyt loppu noin Seija-kuvien linkkailut, saatana. Vois oikeesti editoida joku Infi puskee myytä pornoleffan. Milloin sä tulet kuvaamaan? Häh? Kuvattu Antti Jussi autossa, eikö mitään? Sillä välillä kun suppari pärisee viimein. Tiedätkö sitä mitä, hei? Tiedätkö sitä mitä? No tiedätkö sitä mitä? En tiedä mitä. Mä en kuvannut kameralla. Mulla oli Full HD-kamera sinne niinku teetä hanskalokerosta siinä kuitenkin siellä välissä. Mä olisin voinut kuvata silloin päättelöissä. Kun puhuttiin jo venäläisen, joku virolaisen tai venäläisen se on venäläis-virolainen tyyppi. Kuitenkin ihan puhui jotain vitun siasaksaa. Puhuttiin jo sen päältä vittu autolla. Ihan asiamies. Puhuttiin jo sillä, että vittu verta lensi vai vihanpallo jäi siihen konespeliin. Se tuli tuulilasi päin. Jätkä lensi ihan vittu veressä kännissä. Se puhui sitä 4 promilleen se jätkä. Se tuli polkupyörällä täysin. Tuulilasi. Mä en kuvannut sitä, vaan juonut niin vitusti. Mä en kuvannut sitä.